Ilta teiltä Savon muualta. Joo. Pösö on siellä ja sehän olisi huomenna sitten, niin aamulla pitää käydä tuossa, käydään kohta tuossa aatolla kahtamassa vähän vehkeitä mitä on, niin huomenna aamuna käyn ensin tuossa työn puolesta ihan kalassa. Muutaman tunnin käyn tuossa aamussa yhden paikan käyn katsastamassa kuhapaikan ja ahvenpaikan ja sitten menen töihin loppupäiväsi ja torstaina varmaan sitten niin ihan koko päivä on kalastusta. Tässä saattaa olla, että silloin me lähdetään niin illasta lähdetään vasta. Jos kuuden aikoja ollaan ihan tuonne puolen yön tunnelle, että jonnekin koskelle, mitä tässä on. Ja osahan niistä koskista on tosiaan niin kaikkia paikkoja, minä en niin sano julkisesti mitä ne on, kun ne osa on semmosia, että ne on niin sanottuja niin semmosia klubipaikkoja, mihinkä ei pääsekään ihan kaikki, että mutta tuossa on sen takia, kun se minun toinen pomoni, niin se on sen Pohjolan perhokalastajien entinen päätoimittaja, niin sillä on vähän sitten suhteita tuonne, niin pääsee semmoisenkin paikkaan, mihinkä ei kaikki pääsi. Ja ne on ihan mielenkiintoisia paikkoja siinä mielessä, että sillä kun ei juuri sitä kalastuspainetta ole, on niin. Mutta sitten on yleisiäkin koskia, missä käy. Mutta vähän kaiken näköisiä paikkoja. Jos nyt joku ihmettelyllä on, että en saata kaikkia paikkoja mainita, niin se ehkä sen takia just, että sinne ei mitään painetta tai ylimääräisiä porukata tule, niin siitä johtuu. Mutta siitähän on kanssa, just niin kuin minä viime sanoin, niin kun olette siellä perhokalastuspaikalla siellä koskella, niin sinnehän tuli tarkastajat, niin 5 minuuttia minä siitä, kun minä mentiin, niin tarkastajat, niin mulla on monta kertaa joku kysynyt, että onko kalastusluvat kunnossa, ja mulla on jopa yksityisviestiä tullut siitä, että lähetetty yksityisviesti, että mulla ei olisi niinku kalastuslupia, niin mitä, minkälaisella aivolla ne on tuommoiset asiat mietitty, että mullahan nuo kalastusluvat, niin kaikki kalastusluvat niin hoettu ihan työpaikan puolesta, että ei minun tarvitse niistä edes huolehtia. Mutta koskille mihin mennä, niin kyllä sinne luvat on kunnossa, että eikä sitä nyt niin idiootteja ole, että me mennään jonnekin koskelle ja kaiken lisäksi me julkisessa vielä kuvataan se ja sitten meillä ei just lupia. Minä mietin just, että kuinkahan 15 piästä nämä ajatukset on lähtenyt. Sitähän voi jokainen miettiä, mutta se ei oikein onnistu noissa paikoissa ilman lupia kalastaminen. Tai kyllähän niitä yrittäjiä varmaan on, niin kuin tuollakin kuuli, että kyllähän ne yrittää niihin, mutta siellä on se valvonta onnes toimi, niin onnes. Katsotaanpas tässä nyt tosiaan vähän, minkälaisia vehkeitä minä otan, eli tietenkin minä otan laaku otan. Iki, että huomenna mennään vähän niin kuin ikiarsenaalilla ja saatan mennä pintureita koettua. Papoina mulla on tuo yksiosainen kamisori. Sitten tullut tuo Mikadon tämä 140 senttinen apsara. Tämä on vertikaali tarkoitettu. Ja sitten on venepilikkivapaa. Tämä on pielavilla tekkö kirpunvapaa käsiin näet. Alusta loppuun käsiin tehtyjä vapoja. Ja on muuten hyviä. Tuo on just mennyt niin kyynärparatte, niin on muuten hyvä vapaa. Se on kuhalle ja siinä on sopiva jääkkä. Ja näistäkin tullut jossain vähän settiä sitten näillä. Että nämä on vähän arvokkaampia vapoja nyt kuin ihan perus tuommoiset pilikkivapaat, että nämä on tosiaan käsityötä, että ne on käsipäkeretty alusta loppuun ja niihin on kelaattiin sitten toisenlaiset tullut nuo Alppilan kelaat. Mutta semmoisella setillä minä lähden huomioon tosiaan katsastamaan yhden paikan.
näin nikkästi. Ja mullehan pitäisi tulla se, tuota se, en tiedä tulisiko se huomenna jopa. Saattais olla, että mulle tullu se uusi hikikeppi, eli se on se, mistä puhuin joskus, niin se papojen, hikipapojen Ferrari Mikadolta, että se on kallee papa. Kallee papa, mitä pystyy suojamaan Mikadolta, ja se myyntihinnas tullua vajioon rapia, että se on joku 498, olko tarkka myyntihinta, ulosmyyntihinta. 498 euroa, että se on 208 pitkä. 208 pitkä ja heitto viehesuositus 1,8 grammaa. Pelkkä vapaa painaa 60 grammaa. Eli se on vähän niin kuin olisi ilmaa käsissä. Ja siihen kun lyhyen kevyt pikku kelaa, niin herkkyyshän tullut olemaan sitten ihan käsittämätöntä luokkoa. Että sitä testataan kyllä heti sitten, kun se tullut, niin jossain paikalla. Ja tuota, eikö tässä tämän kummasempia. Lähtee tuossa sisälle ja vähän katsella telekkaria ja tuommoisia ja sitten ruveta nukkumaan ja aamulla kalahommia. Siitäpä se työpäivä sitten jatkuu. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.